Hei kaikki! Maailmassa on yli 300 miljoonaa järveä, ja suurin osa niistä näyttää juuri siltä kuin odottaisit. Mutta jotkut niistä ovat täysin outoja ja käsittämättömiä. Ne uhmaavat logiikkaa ja herättävät kysymyksiä. Tänään paljastamme 15 maailman mystisintä järveä. Numero 1. Dominikan kiehuva järvi. Karibialla kansallispuistossa sijaitseva kiehuva järvi on kuuluisa geotermisestä toiminnastaan. Tämä järvi erottuu joukosta kiehuvan vetensä ja silmiinpistävien luonnonpiirteidensä ansiosta. Se on kuuluisa harvinaisesta geologisesta ilmiöstään. Toisin kuin tyypilliset järvet, tämä kuplii kuumalla höyryävällä vedellä voimakkaan geotermisen toiminnan vuoksi. Järvi sijaitsee vulkaanisella alueella, jossa magman lämpö lämmittää pohjaveden, joka lopulta nousee pintaan järvessä. Veden lämpötila järvessä on noin 92–95 celsiusastetta, lähellä kiehumispistettä. Jos uisit tässä järvessä, se olisi erittäin vaarallista ja mahdollisesti kohtalokasta polttavan kuumuuden vuoksi. Lämpö on tarpeeksi voimakasta aiheuttaakseen vakavia palovammoja ja fyysistä haittaa. Kiehuvalla järvellä on mahdollista vierailla, mutta se vaatii haastavan vaelluksen. Polku kulkee tiheiden sademetsien, vulkaanisen maaston ja jyrkkien nousujen läpi, mikä tekee siitä sopivan vain kokeneille retkeilijöille. Itse järvi on lumoava näky, höyryn ja usvan ympäröimä. Sen syrjäinen sijainti ja karu ympäristö lisäävät sen viehätystä ja mystistä tunnelmaa. Vangitsevasta luonteestaan huolimatta uiminen on tietysti ehdottomasti kielletty turvallisuussyistä. Numero 2. Baikaljärvi. Baikaljärvi, joka sijaitsee Burjatian tasavallan ja Irkutskin alueen välissä Etelä-Siperian, seisoo jättiläisenä maailman järvien joukossa, ei vain kooltaan, vaan myös ekologiselta merkitykseltään. Maailman suurimpana makean veden järvenä tilavuudeltaan Baikal sisältää hämmästyttävät 22% planeetan makeasta pintavedestä, enemmän kuin kaikki Pohjois-Amerikan suuret järvet yhteensä. Sen suuruutta vastaa vain sen syvyys, se syöksyy uskomattoman yli 1,6 kilometrin syvyyteen, mikä tekee siitä maailman syvimmän järven. Veden kirkkaus täällä on legendaarista, ja näkyvyys voi olla jopa 40 metriä talvikuukausina. Sitä ympäröivät majesteettiset vuoret, kuten Bargutsin ja Baikal-vuoret, jotka lisäävät sen dramaattista maisemaa. Valtavasta makean veden määrästään huolimatta Baikaljärvellä on vain yksi laskujoki, Angara, jonka kautta se vapauttaa noin 60 kuutiokilometriä vettä vuosittain. Yksi kiehtovimmista asioista Baikaljärvessä on sen vuotuinen jäätymis- ja sulamiskierto. Siperian talven aikana järven pinta muuttuu laajaksi jäälevyksi, jonka lumen peittämä jää saavuttaa noin 1,5 metrin paksuuden joillakin alueilla. Jää alkaa sulaa touko- tai kesäkuussa lämpötilojen noustessa, mikä ennakoivaa kevään saapumista ja järven ylempien kerrosten asteittaista lämpenemistä. Tämä muinainen järvi, jonka arvioidaan olevan noin 25 miljoonaa vuotta vanha, muotoutui maankuoren murtumisen ja liikkeen seurauksena. Jotkut teoriat ehdottavat, että Baikaljärvi alkoi jokiuomana ennen laajentumistaan tektonisen toiminnan ja jäätiköiden sulamisveden vuoksi. Mutta järven ekologista merkitystä ei voi liioitella. Venäjän Galapagoksiksi kutsuttu Baikal on koti yli 1500 eläinlajille ja 1000 kasvilajille, joita monia ei tavata missään muualla maapallolla, mukaan lukien maailman ainoa makean veden hylje, Baikalin hylje, sekä monipuolisia maanisäkkäitä, kuten Euraasian ruskeakarhu, punakettu ja Siperian kuusipeura. Sen lintupopulaatio on yhtä vaikuttava, ja siellä on yli 260 lintulajia, mukaan lukien harvinainen baikalintavi ja baikalinkerttu. Numero 3. Plitvisen järvet. Maisemat, jotka ovat muotoutuneet liukenevien kivien, kuten kalkkikiven tai dolomiitin, vesilyöksen vaikutuksesta, synnyttävät joitakin maailman upeimmista luonnon ihmeistä. Tämä ainutlaatuinen prosessi, joka tunnetaan nimellä karsti, kalkkikivialueiden muotooppi, on muokannut merkittäviä maastoja ympäri maailmaa. Balkanin niemimaalla laajat kalkkikiviesiintymät yhdessä runsaiden vesilähteiden, kuten lähteiden ja jokien kanssa, ovat luoneet henkeä salpaavia maisemia, jotka muistuttavat Edeniä. Yksi tällainen ihme on Kroatian Plitvisen järvet, sarja 16 vuoristojärveä, jotka ovat muodostuneet veden vuorovaikutuksesta travertiinin, eräänlainen kalkkikivi, kanssa. Tämä travertiini muodostuu, kun kalsiumkarbonaattipitoinen vesi virtaa elävän sammaleen yli, rakentaen vähitellen esteitä, jotka muovaavat järviä ja vesiputouksia tuhansien vuosien aikana. Tämä luonnollinen prosessi jatkuu, kun vesi kuluttaa alla olevaa kalkkikiveä. Se sijaitsee Kroatian Likan alueella Dinaaristen Alppien keskellä. Se on jaettu Yläjärviin ja Alajärveen. Puisto houkuttelee vierailijoita, jotka etsivät rauhaa ja ympäristön kauneutta. On välttämätöntä pysyä merkityillä poluilla Balkanin sotien aikaisen alueen historian vuoksi. Plitvisen järvet olivat konfliktin paikka, joka johti maamiinojen sijoittamiseen koko alueelle.
Vaikka laajat miinanraivaustoimet saatiin päätökseen Kroatiassa vuonna 1998, jäänteitä voi edelleen olla puiston syrjäisissä osissa. Numero 4. Vostokin järvi. Vuonna 1996 venäläiset tutkijat, jotka suorittivat jääydinporausta Etelämantereen Vostokin asemalla, tekivät uraauurtavan löydön. Isien pinnan alla sijaitsi maailman suurin tunnettu jäätikkönalainen järvi, kooltaan vertailukelpoinen Ontariojärven kanssa. Tämä piilotettu järvi oli ollut eristyksissä hämmästyttävät 500 000–1 000 000 vuotta, luoden koskemattoman ympäristön täynnä mahdollisia tieteellisiä ihmeitä. Tämän jäätikkönalaisen järven koskematon luonne herätti valtavaa uteliaisuutta tutkijoiden keskuudessa. He spekuloivat, että tämä eristetty vesivaltakunta saattaisi kätkeä ainutlaatuisia elämänmuotoja ja organismeja, jotka olivat sopeutuneet ja kehittyneet eristyksissä vuosituhansien aikana. Alustavat testit järven läheltä otetuista jääydinnäytteistä paljastivat mikrobeja, toisin kuin missään muualla maan päällä, vihjaten mahdollisuudesta kukoistavaan ekosysteemiin jään alla. Kuitenkin tämän salaperäisen järven saavuttaminen asetti merkittävän haasteen. Päällä olevan jäätikön valtava paine teki perinteisistä porausmenetelmistä epäkäytännöllisiä, koska järven läpäisy voisi johtaa katastrofaalisiin seurauksiin, kuten saastumiseen. Vastauksena näihin haasteisiin NASA hyväksyi rahoituksen innovatiivisen luotaimen, nimeltään Cryobot, kehittämiselle vuonna 1999. Tämä torpedomainen laite oli varustettu kuumennetulla kärjellä, joka oli suunniteltu sulattamaan tiensä alas jäätikön läpi samalla, kun se kelasi viestintäkaapelia. Kun luotain laskeutui, vesi jäätyi uudelleen sen taakse ja yläpuolelle säilyttäen jääkaton eheyden. Ennen järveen tunkeutumista luotain puhdistaisi itsensä vetyperoksidikylvyssä minimoidakseen saastumisen. Kerran jäätikkönalaisessa järvessä Cryobot vapauttaisi Hydroboat-nimisen kauko-ohjattavan sukellusveneen, joka on varustettu kameroilla ja tieteellisillä instrumenteilla. Tämä ajoneuvo suunniteltiin tutkimaan ja dokumentoimaan järven sisäosia, mahdollisesti paljastaen muinaisen ekosysteemin. Lupaavasta edistymisestä huolimatta Cryobot-projektin rahoitus leikattiin äkillisesti vuonna 2003. Kuitenkin jäätikkönalaisten järvien löytäminen Marsista ja Jupiterin kuusta Euroopasta herätti uudelleen toiveita vastaavista tutkimusmatkoista avaruudessa, mahdollisesti tasoittaen tietä Cryobot-projektin elvyttämiselle. Mutta helmikuun 2012 päivitys paljasti, että venäläiset tutkijat olivat onnistuneesti poranneet järven pinnalle, mikä merkitsi merkittävää virstanpylvästä. Kuitenkin tieteellisessä yhteisössä heräsi huolenaiheita käytetystä menetelmästä, johon sisältyy kerosiinia porausreiän pitämiseksi auki. Tämä menetelmä herätti pelkoja saastumisesta ja näytteiden eheyden vaarantumisesta, mikä saattaisi vääristää tieteellisen analyysin kannalta ratkaisevaa dataa. Numero 5. Badain-Jaranin aavikon järvet. Badain-Jaranin aavikko, joka ulottuu Gansun, Ningxian ja Sisä-Mongolian maakuntien alueelle Kiinassa, on huomattava laajuus hiekkadyynejä ja salaperäisiä järviä, ja se on saanut nimensä mongoliankielisestä ilmauksesta, joka tarkoittaa salaperäisiä järviä. Tämä aavikko, Kiinan kolmanneksi suurin, on kuuluisa kohoavista hiekkadyyneistään, joista jotkut ylittävät 480 metrin korkeuden, ja siellä on maailman kolmanneksi korkein paikallaan oleva dyyni. Se, mikä erottaa Badain-Jaranin aavikon muista kuivista maisemista, on yli 100 lähdeveden ruokkimään järven kirjot, jotka pilkuttavat hiekkaista maastoa. Nämä järvet luovat lähes surrealistisen näyn, jossa lampaat laiduntavat suolaisten vesien lähellä, ja linnut syöksyvät alas kohoavien hiekkadyynien taustaa vasten. Yksi kiehtovimmista piirteistä näissä järvissä on niiden veden lähde. Vaikka jotkut tutkijat pitävät veden lähdettä hiekan alla varastoitujen pohjavesien ruokkimina maanalaisina lähteinä, toiset ehdottavat, että sateet ja lumen sulaminen tietyillä alueilla vaikuttavat siihen. Huolimatta pohjaveden läsnäolosta monet järvet ovat erittäin suolaisia, ja noin puolet niistä luokitellaan suolajärviksi. Badain-Jaranin aavikon järvet eivät ole pelkästään koristeellisia, ne ovat elämää ylläpitäviä keitaita, jotka tukevat monenlaista villieläimiä. Nämä järvet ruokkivat myös vihreää kasvillisuusrengasta kehänsä ympärillä korostaen niiden merkitystä. Ympäri vuoden järvet käyvät läpi kiehtovia muutoksia. Jotkut järvet muuttavat väriä leväkukintojen, suolavedessä elävien katkarapujen populaatioiden ja mineraalimuodostelmien vuoksi, mikä luo dynaamisen ja jatkuvasti muuttuvan visuaalisen spektaakkelin. Badain-Jaranin aavikon järvet ilmentävät veden ja aavikon herkkää tasapainoa tarjoten jyrkän vastakohdan kohoaville hiekkadyyneille, jotka hallitsevat maisemaa. Niiden läsnäolo ei ainoastaan ylläpidä elämää aavikolla, vaan toimii myös esimerkkinä monimutkaisista ja salaperäisistä luonnonvoimista, jotka muovaavat planeettaamme. Kun vierailijat katsovat näitä salaperäisiä järviä aavikon laajuuden keskellä, he jäävät tämän poikkeuksellisen maiseman pysyvän viehätyksen ja arvoituksellisen kauneuden vangitsemiksi. Numero 6. Pikijärvi. Taas yksi järvi, johon on parasta olla mennä uimaan. Pitch Lake Trinidad ja Tobagossa on luonnon ihme,
jollaista ei ole toista, ja se on mysteerin peitossa. Se, mikä tekee siitä niin salaperäisen, on sen ainutlaatuinen koostumus. Allas, joka kerää sekä vettä että pikeä, mikä johtaa surrealistiseen yhdistelmään näitä kahta ainetta. Pitch Laken pinta on toisin kuin mikään perinteinen vesimuodostuma. Toisinaan se tuntuu pehmeältä ja antavalta, muistuttaen jättimäistä pyyhekumia, kun taas toisilla alueilla se voi muistuttaa juoksuhiekkaa. Vesilammikot kurkistavat piessä olevien rakojen läpi muistuttaen talvisia jäätyneitä järviä. Vierailijat ovat kiehtoutuneita mahdollisuudesta kävellä tällä epätavallisella, usein levottomuutta herättävällä pinnalla. Piki on luonnollisen asfaltin muoto. Sen koostumus vaihtelee järven eri osissa. Joillakin alueilla se voi olla lähes kiinteää, mahdollistaen turvallisen tutkimisen, kun taas toisilla se kovettuu esineiden, kuten lohkareiden ja kaatuneiden puiden, ympärille luoden aavemaisia veistoksia ja toimiessaan muistutuksina järven luontaisesta vaarasta. Järven historiallinen merkitys ulottuu Sir Walter Ralegin kohtaamiseen hänen etsiessään Eldoradoa. Raleigh huomioi piikin poikkeuksellisen laadun, joka erotti sen eurooppalaisista lajikkeista. Huolimatta järven maineesta mysteerin ja vaaran tyyssijana, uskaliaat matkailijat ja uteliaat turistit vetäytyvät sen viehätykseen. Jotkut uskaltautuvat kävelemään sen pinnalla, tökkiä tahmeaa ainetta kepeillä ja kivillä, kun taas toiset tutkivat avoimia vesilammikoita, jotka muodostuvat piessä oleviin halkeamiin. Numero 7. Don Juan lampi. Sen lisäksi, että Don Juan lammen nimi on hauska sanoa, se sijaitsee Etelämantereen McMurdo Dry-välissä. Se erottuu yhtenä maapallon omituisimmista vesimuodostelmista. Se, mikä erottaa tämän matalan järven muista, on sen äärimmäinen hypersuolaisuus, mikä tekee sen piirteistä outoja ja avaruusolentomaisia jäätyneessä maisemassa. Suolaisuuden ollessa 33,8%, Don Juan lampi on suolaisin kaikista Etelämantereen järvistä ja ylittää jopa Kuolleenmeren liuenneiden kiintoaineiden kokonaismäärässä. Tämä hypersuolaisuus aiheuttaa merkittävän jäätymispisteen laskun, antaen järven uhmata tavanomaisia odotuksia pysymällä nestemäisenä, jopa luihin asti ulottuvissa -50 celsiusasteen lämpötiloissa. Nimestään huolimatta Don Juan lampi on enemmänkin ylisuuri lätäkkö, ja se on vain 10 senttimetriä syvä. Tämä matala suolainen lammikko näyttää enemmän paksulta suolaiselta lieteeltä kuin tyypilliseltä vesimuodostumalta. Sen korkea suolapitoisuus tekee siitä asuinkelvottoman vesieliöille. Löytönsä jälkeen vuonna 1961 helikopterilentäjät Don Roen ja John Hickin toimesta, Don Juan lampi on vanginnut tutkijoiden huomion. Sen merkitys ulottuu maanpäällisten tutkimusten ulkopuolelle. Tutkijat spekuloivat, että läheisten kallioiden tummat juovat voisivat johtua alaspäin virtaavasta suolavedestä, muistuttaen Marsissa havaittuja toistuvia rinteitä. Vaatimattomasta koostaan ja omituisesta luonteestaan huolimatta Don Juan lampi toimii tieteellisenä keitaana ankarassa ympäristössään. Tämä hypersuolainen poikkeavuus ruokkii edelleen tieteellistä uteliaisuutta. Numero 8. Pilkullinen järvi. Kanadan Okanaganin laaksossa sijaitseva pilkullinen järvi erottuu todella omituisena ja salaperäisenä luonnonihmeenä. Talvella ja keväällä se näyttää miltä tahansa muulta tavalliselta vesistöltä. Mutta kun kesän aurinko voimistuu, suurin osa vedestä haihtuu paljastaen maiseman, jossa on satoja silmiinpistäviä suolaisia lammikoita eri keltaisen, vihreän ja sinisen sävyssä. Se, mikä tekee pilkullisesta järvestä niin omituisen, on sen korkea mineraalipitoisuus, mukaan lukien kalsyym, natriumsulfaatit ja magneesiumsulfaatti, jotka ovat kertyneet ajan myötä. Ympäröiviltä kukkuloilta tuleva valunta lisää tätä mineraalipitoista koostumusta, mikä johtaa eloisiin ja värikkäisiin lammikoihin, jotka havaitaan kuivana kautena. Jokaisen lammikon ainutlaatuinen väritys vastaa eri mineraalipitoisuuksia. Järven epätavallinen ulkonäkö ja mineraalipitoisuus ovat olleet kulttuurisesti merkittäviä vuosisatojen ajan alkuperäiskansojen keskuudessa, jotka alun perin nimesivät sen Klilukiksi. He kunnioittivat tätä järveä sen koetuista parantavista ja terapeuttisista ominaisuuksista, liittäen eri lammikkoryppäät erilaisiin lääkinnällisiin laatuihin. Mielenkiintoista on, että ensimmäisen maailmansodan aikana pilkullinen järvi sai lisää historiallista merkitystä, kun sen mineraaleja kerättiin ammusten tuotantoon. Työläiset louhivat jopa tonnin suolaa päivässä järvestä, mikä heijastaa sen käytännön arvoa sodan aikana. Nykyään pilkullinen järvi on edelleen suojeltu kulttuuri- ja ympäristökohde, jota Okanagan Nation hallinnoi sen hankinnan jälkeen vuonna 2001. Aita ympäröi aluetta suojellakseen sen herkkää ekosysteemiä ja kulttuuriperintöä. Kuitenkin lukuisat näköalapaikat läheisen valtatien varrella tarjoavat upeat näkymät tälle lumoavalle pilkulliselle maisemalle. Numero 9. Balkhashjärvi. Kaakkois-Kazakstanissa sijaitseva Balkhashjärvi on vangitseva vesistö, joka tunnetaan epätavallisesta kaksijakoisuudestaan ja salaperäisestä identiteetistään. Maailman 15.
Suurimpana järvenä ja toiseksi suurimpana suolajärvenä Balkhas esittää ainutlaatuisen hydrologisen ilmiön, joka erottaa sen muista. Se, mikä tekee siitä niin kiehtovan, on sen selvä jako makean veden ja suolaisen veden alueisiin. Järven läntinen puolisko sisältää pääasiassa makeaa vettä, joka sopii juoma- ja teollisuuskäyttöön huolimatta sen kellertävän harmaasta sävystä ja rajoitetusta näkyvyydestä. Sitä vastoin itäinen puolisko on murtovettä ja suolaisempaa, ja se esittää lumoavia smaragdin sinisiä värejä ja poikkeuksellista vedenalaista näkyvyyttä. Tämä Balkhas-järven kaksoisluonne voidaan katsoa sen ensisijaiseksi vesilähteeksi, Ilijoeksi, joka tuo noin 70–80% vesimäärästä. Tämä joki, joka saa alkunsa Kiinan Xinjiangin vuorilta, virtaa järven lounaisrantaan luoden jatkuvan virtauksen lännestä itään. Sen ekologista merkitystä korostaa laaja suistoalue, joka kattaa yli 12 700 neliökilometriä ja jossa on monipuolisia kasveja ja eläimiä. Valitettavasti järven ekosysteemi on kärsinyt 1970-luvulta lähtien veden laadun heikkenemisestä, joka johtuu läheisten energiaprojektien saastumisesta. Ekologisista haasteistaan huolimatta se on edelleen tärkeä elinympäristö monipuolisille lajeille ja tieteellisen uteliaisuuden kohde. Huolenaiheita kuitenkin jatkuu järven tulevaisuuden kestävyydestä, erityisesti veden ohjaamisen vesivoimapatoihin ja kasteluprojekteihin, mikä saattaa heijastaa Araljärvellä todistettua ympäristön heikkenemistä. Valtavasta koostaan huolimatta tämä järvi palvelee edelleen suhteellisen pientä rannikkoväestöä, joka on keskittynyt Balkhasin kaupungin ympärille, jossa on noin 67 000 asukasta. Vesivoima-aseman tekoaltaan rakentaminen on vähentänyt Ilijoen virtausta noin 2/3, mikä on johtanut huomattavaan Balkhasjärven vedenpinnan laskuun ja vaikuttanut sen suolaisuuteen ja ekologiaan. Numero 10. Manicouaganin järvi. Tämä järvi, jota usein kutsutaan Quebecin silmäksi, erottuu merkittävänä geologisena piirteenä muodostaen täydellisen ympyrän muodon, joka muistuttaa jättiläistä kahvirengasta ylhäältä katsottuna. Tämä kiehtova järvi on itse asiassa tekoallas, joka on olennainen osa vesivoimajärjestelmää, joka palvelee lukuisia lähellä olevia koteja Quebecissä. Se, mikä tekee Manicouaganin järvestä todella ainutlaatuisen, on kuitenkin sen alkuperä törmäyskraatterina, jonka meteoriitti loi aikoja sitten, mikä tekee siitä 5. suurimman tunnetun törmäyskraatterin maan päällä. Se kattaa laajan alueen, lähes 2000 neliökilometriä. Törmäyskraatterin keskipiikki, joka tunnetaan nimellä Mount Babel, kohoaa näkyvästi sen sisällä muodostaen saaren, joka peittää suuremman pinta-alan kuin itse järvi. Tämä kohonnut keskus on näkyvä muistutus törmäyksen vapauttamasta valtavasta energiasta. Järveä ympäröi keinotekoisten ja luonnollisten jokien ja purojen verkosto, joka lisää sen viehätystä luoden illuusion vedestä, joka tulvii ympäröivälle maaseudulle. Huolimatta sen syrjäisestä sijainnista, sillä on ollut merkittävä taloudellinen merkitys alueelle. Läheinen kaupunki, jossa on noin 23 000 asukasta, kukoistaa taloudellisilla toimilla, kuten puun jalostus, maatalous, alumiinituotanto, kaivostoiminta, kaupallinen kalastus ja kauppalaivasto. Manicouaganin järven ympärillä oleva väestö on kehittynyt ajan myötä, ja rannikkoyhteisöt ovat nyt pääosin ranskankielisiä, ja Betsiamitesin reservaatissa asuu muinaisten alkuperäisperheiden jälkeläisiä. Tämä kulttuurien ja historian sekoitus lisää rikkautta tämän poikkeuksellisen geologisen muodostelman ympäröivälle alueelle. Numero 11. Meduus-alampi. Palau. Meduus-alampi, joka sijaitsee syrjäisellä kivisaarella Kororin rannikon edustalla Palaussa, erottuu merkittävänä luonnonihmeenä. Tämä suolavesijärvi on yksi 70 Palaussa sijaitsevasta järvestä, jotka olivat aikoinaan yhteydessä valtamereen, mutta eristyivät ajan myötä. Se, mikä tekee tästä järvestä niin kuuluisan, on sen kukoistava medusapopulaatio, jonka uskotaan jääneen loukkuun järveen noin 12 000 vuotta sitten jääkauden jälkeisen merenpinnan nousun seurauksena. Järven eristyneisyys ja luonnollisten petoeläinten puute ovat luoneet ihanteellisen ympäristön näille meduusoille, jotka ruokkivat leviä ja joiden pistimet ovat liian pieniä vahingoittamaan ihmisiä. Meduusalammen vierailijat voivat uida näiden kiehtovien olentojen joukossa, mutta sukellus on kielletty ekosysteemin häiritsemisen välttämiseksi. Järvi on jakautunut 2 kerrokseen, joista ylempi kerros on hapekkaampi ja vähemmän suolainen, mikä tekee siitä sopivan elinympäristön meduusoille, hankajalkaisille ja joillekin kalalajeille. Alempi kerros sen sijaan sisältää rikkivetyä ja on vaarallinen sukeltajille, ja pitoisuudet ylittävät turvalliset kynnykset. Päivän aikana meduusat vaeltavat järven länsipuolelta itäpuolelle seuraten auringon polkua, joka ruokkii niiden tarvitsemia leviä. Meduusalampi tunnetaan myös vuorovesiyhteydestään mereen 3 pinnan lähellä olevan tunnelin kautta, jotka säätelevät veden vaihtoa ja vaikuttavat järven ekosysteemiin. Turistien on hankittava lupa päästäkseen Meduusalammelle, ja vaikka meduusoilla on pistinsoluja, ne ovat yleensä vaarattomia ihmisille.
Varotoimet ovat kuitenkin tarpeen suolaisen veden krokotiilien läsnäolon vuoksi Palaussa, vaikka niitä ei pidetä merkittävänä uhkana sukeltajille. Mutta sen sanottuaan, pysy loitolla. Numero 12. Abrahamin järvi. Abrahamin järvi Albertassa Kanadassa näyttää monilta muilta kalliovuorten jäätikköjärviltä, ja sille on tunnusomaista sen silmiinpistävä maidon sininen vesi, joka johtuu läheisiltä jäätiköiltä kulkeutuvasta kivijauhosta. Järvessä on kuitenkin ainutlaatuinen ja hieman salaperäinen piirre, joka houkuttelee ulkoilun harrastajia ja valokuvaajia, sen jäätyneisiin vesiin jääneet metaankuplat. Ulkonäöstään huolimatta tämä järvi ei ole luonnollinen. Se muodostettiin vuonna 1972 Bighornin padon rakentamisen myötä North Saskatchewan joelle, ja se on nyt Albertan suurin tekojärvi. Se nimettiin Silas Abrahamin mukaan, paikallisen historiallisen henkilön mukaan. Järven todellinen viehätys piilee pinnan alla. Se kätkee metaania, orgaanisen aineksen hajoamisen sivutuotetta järven pohjassa. Kun kuollut orgaaninen aines, kuten lehdet ja eläimet, uppoaa järven pohjaan, bakteerit kuluttavat näitä aineita vapauttaen metaanikaasua. Keinotekoisessa järvessä, kuten Abrahamin järvessä, jossa järven pohja oli alun perin kasvillisuuden peitossa, tämä metaanin tuotanto on erityisen voimakasta. Talvikuukausina, kun lämpötila laskee, järven pinta jäätyy. Järven pohjasta nousevat metaanikuplat jäävät loukkuun jäähän eri syvyyksissä. Tämä ilmiö johtaa visuaalisesti upeaan jäätyneeseen kuplamuodostelmaan, joka on suspendoitunut jään sisään. Kirkkaina, lumettomina päivinä nämä kuplat ja monimutkaiset jääkuviot luovat vangitsevan spektaakkelin. Kuitenkin varovaisuutta on noudatettava näiden jäätyneiden metaankuplien ympärillä. Ne voivat olla erittäin syttyviä, ja jään rikkominen voisi vapauttaa kaasun, mikä saattaa johtaa räjähtäviin tilanteisiin. Tämä Abrahamin järven ainutlaatuinen ominaisuus lisää vaaran elementtiä, kun mysteeri kuplii pintaan. Numero 13. Aralinmeri. Aralinmeri seisoo muistutuksena ihmisen aiheuttamasta ympäristökatastrofista, toisin kuin mikään muu. Kerran maailman 4. suurin sisämeri, Aralinmeren tuho on juurtunut Neuvostoliiton ajan kunnianhimoiseen puuvillankasteluprojektiin. Kylmän sodan aikana 1960-luvulla Neuvostoliitto ohjasi vettä Aralinmerestä kastellakseen puuvillapeltoja äskettäin hankituilla Keski-Aasian alueilla tavoitteenaan lisätä puuvillan tuotantoa. Tämä massiivinen veden ohjaus yhdistettynä tehottomaan kasteluun johti vedenpinnan nopeaan laskuun vuosien 1960–1980 välillä. Meren vedenpinta laski 20 metriä paljastaen laajoja merenpohjia ja kohottaen suolaisuustason tappaville ääriarvoille. Nykyään Aralinmerestä jäljellä oleva muistuttaa autiota erämaata, joka on jakautunut kahteen voimakkaasti pienentyneeseen vesistöön. Hylätyt kalastusveneet ruostuvat kuivalla maalla, ympäröitynä saastuneella aavikkomaastolla. Tragediaan lisätään Neuvostoliiton biologisen sodankäynnin kokeen kummitteleva perintö saarella, joka sijaitsi entisen meren sydämessä. Votsrochdenian saari toimi avoimen ilman biologisena testausalueena, johon sisältyy pernaruttoa, ruttoa ja isorokkoa 1950-luvulla. Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen 1990-luvulla saari hylättiin kiireesti jättäen jälkeensä haudattuja kanistereita tappavia taudinaiheuttajia ja valkaisuaineella käsiteltyä saastunutta maaperää. Myöhemmin Yhdysvaltain terrorismin vastaisten ryhmien ponnisteluista huolimatta saaren puhdistamiseksi, jäänteet näistä vaarallisista kokeista ovat edelleen olemassa aiheuttaen jatkuvia riskejä. Aralinmeren tuhon seuraukset ulottuvat pitkälle ympäristön heikkenemistä pidemmälle. Paikallinen väestö kärsii hälyttävän korkeista syöpä-, tuberkuloosi- ja anemiaasteista, mikä johtuu altistumisesta torjunta-aineille alueen puuvillan viljelystä. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.